What's on my phonein. Ja tässä on tämä aloitusnäyttö. Ja tässä mulla on täällä kello, kalenteri, kamera, galleria, laskin, ääninauhuri. Ottakaa hetki. Ammattilaiset asetukset, puhelin, yhteystiedot, viestit, sähköposti, chat on, en tiedä mitä se on. Sitten videot, musiikit, muistio, radio, Google, Gmail. Sitten on Google Plus, kuvat, hangoitus. Ja tää on tämmönen viestittelypaikka. Sitten on Chrome, Play-kauppa, YouTube, Play, musiikkimaps, navigaattori, paikallishaku, puhehaku, Dropbox, Drive, Google-asetukset, niin internet, lataukset, Play-kauppa, Play-lehti koski Play-pelit. Sitten on Samsung-appsi, Instagrammi ja mä oon siellä tiksuva alaviiva. Sitten on FB, MTV Katsoma, GoGayboard. Sitten on Ask FM, jossa mä oon tiksuva alaviiva. Ja tää on nyt. Se oli kameralla. Sitten on WhatsAppi, Messengeri, seuraajat plus Instaface. Siis tää on sitten tää, mistä näkee, jos sut on unfollattu Instagramissa. Sitten on Instaface. Ja tää on vaan tämmönen, millä voi tehdä semmoset vaikka tiikerin itellä, et sä oot puoleksi tiikeri tai muu eläin. Sitten on PixArtti, joka on semmonen kolleuspaikka, mutta mulla ei nyt muistikorttia tässä. Sitten on antivirus, videoeditor ja Kik, ja mulle voi tulla kinkkaan. Ja mä oon vissiin, mä en tiedä mun kikkiä, mutta mä oon vissiin tiksu. Joo, löytyy blogista. Ja tää oli tämmönen tässä oli mun puhelin ja mulla on Samsung Galaxy Trend Plus. Ja tää oli nyt tämmönen pikaisempi video. Moikka!